asiasta, ta tõstis esile ühe olulise asja, josta hieman mainitsen. mida soovin teile või millest soovin teile rääkida. Puhuttiin siis siitä, että mikä on se meidän tunne niin kuin kirkkokuntien erosta. Et mis on meie see tunnetus erinevate kirikukondade või denominatsioonide erinevusest? Ja mikä on niin kuin se kristinuskon ja kirkkojen historia. Et milline on kirikute ja kristluse ajalugu? Ja me tiedetään, että historiasta, kun luetaan historiaa, niin voidaan niin olla ilman tunteita. Kui me loemme ajalugu ja käsittelemme sitä kuin ajalugu, siis meillä ei ole tinkimatta sellega ei seotud emotsioone. Mutta kun me tunnemme jonkun ihmisen, niin silloin meillä herää paljon kysymyksiä, jotka liittyy myös tunteita. Aga kui me tunnemme konkreetselt ühe inimese, siis meil tekib kohe emotsiooneja ja tunteita temaga seoses. Ja esimerkiksi uskonpuhdistus, jonka 500-vuotisjuhlaa vietämme tänä vuonna. Kui me mõtleme näiteks reformatsioonille, meie 500 aastat me tänä tähistame. Me tiedämme, että oli paljon vaikeita asioita suhteessa katoliseen kirkkoon ja reformoituun kirkkoon. Me teadvustamme neid probleeme, mitä se liikuminen tekittäisi just seoses katolikkokirikkuga ja ka reformeeritud kirikkuga. Ja kun me luemme Augsburgin tunnustusta, kui me loemme Augsburgi usutunnistusta, niin siellä selkeästi puhutaan ehtoollisopista väga konkreetselt seal räägitakse armolaua õpetusest suhteessa esimerkiksi reformoituun kirkkoon. Mis on se usu sisu erinevus näiteks seoses reformeeritud kirikkuun. Ja jos meillä on ystäviä, jotka kuuluu reformoituun kirkkoon, niin meillä voi olla vaikeita tunteita hyväksyä, että mikä tekee meidän ihmisen kristityksi. Ja kui meil on tuttavaid, kes kuuluvad sellisesse reformeeritud kirikusse või vabakirikusse, siis meil võib olla neid tunteid ja küsimusi, et mis teeb siis selle nii-öelda ristiusu ristiusuks või inimese kristlaseks. Ja haluan muistatteni, Ruotsissa oli vanha piispa tuo Bo Giertz. Ruotsissa oli yksi piiskop nimega Bo Giertz. Ja hänellä oli tämmöinen vertauskuva tammesta. Ja tema rääkis ühe võrdumi või mõistujuttu tammesta. Ja hän sanoi, että tammen siemen on niin kuin se geneettinen koodi. Se sisältää sen geneettisen koodin. Tammetõrus on sees geneetiline kood, mis sisaldab kõige vajalikku selleks, et sellest võib kunagi saada tamm, puu. Ja uskonpuhdistuksen ja koko raamatun niin kuin geneettinen koodi sisältyy siihen siemeneen, siihen raamattuun. Reformatsiooni see kood või geneetiline kood, see tähendus on seotud piiblitähendusega evangeeliumiga, mis on seal tõrus. Ja siitä alkoi apostolinen kirkko. Ja sellest evangeeliumist kasvas välja apostlite kirik. Ja muistamme, että 1054 se jakaantui idän ja lännen kirkkoon. Ja sieltä kasvasid kaksi erinevät haruveille, itä- ja lännen kirik. Ja muistamme, että 1400-luvun lopulla, 1500-luvulla oli uskonpuhdistus. Siis 16. sajandilla usupuhastus. Ja idän kirkossa tapahtui näitä eroja aikaisemminkin. Ja itäkirikkus, õigeusukirikkus on neid erinevaid oksasid välja kasvanut ka juba varem. Ja tietyllä tavalla voidaan ajatella, että jokainen oksa, joka kantaa sitä geneettistä koodia, ja me mõtleme ja võime uskuda nii, et iga oks, mis kannab seda geneetilist koodi, se on se Kristuksen kirkko. ta on Kristuse kirik. Ja Augustinus puhuu, Lutherhan oli augustinolainen munkki. Luther oli ju augustinlasest munk ja Augustinus ise kõneleb. Ja Augustinus puhuu kirkosta, että kirkko on, niin kuin Augustinuksella oli näin, että kirkko on, kun tässä on nyt kaikki kristityt. Kui siin on näiteks se punainen ring-sfäär märgistab kõiki kristlasi. Ja täällä on sitten tämä maailma. Ja se suurem sfäär märgistab kogu maailma. Niin Augustinus sanoi, että pelastetut ovat täällä. Eli hän niin kuin antoi Jumalalle mahdollisuuden kaikkeen. Aga Augustinus ütles, et see päästetute
siis ja sellega Augustinus tähendas ja mõtles, et Jumal teab rohkem kui meie inimesed teame. Jumalal on võimalus päästa ka neid, kes meie arvates võib-olla näimised ei ole päästa. Että se näkyvä ja näkymätön maailma. Ehk siis see on nähtamatu, mis on Jumalalle nähtävä. Ja omasta kokemuksesta, minun enda kokemusesta lähtuvä, kun olen ollut lähetystyössä, olles ollut missionityöllä, niin jos minulla oli vaikea ongelma, hengellinen ongelma tai joku muu, minulla oli moni raskea vaimulik probleemi, saatoin mennä katolisen isän luokse keskustelemaan. sai päätyisin minna ka katolikku paatterin juurde sellest kõnelema. Ja me juttelimme ja rukoilimme yhdessä. Ja siis me vestlesimme ja palvetasimme yhdessä. Jos minä menin jonnekin kaupunkiin ja tiesin, että siellä oli helluntalaisia, ja kui läksin kuskil linna ja teadsin, että siellä oli kohe nelipyhilasi, mä menin heidän kotiinsa ja me nautimme aterian tai vietimme yhdessä ja rukoilimme. Läksin nende juurde külla ja seal ka palvetasimme ja jakasimme siis toitu koos ja palvetasimme koos. Ja myös paljon sain toisilta. Niin kun ja selle kaudu õppisin palju, sain palju teistelt kristiteistä. Kerron esimerkin. Näin teille näitteen. Olimme menossa lähettiökokoukseen. Olimme teille missionäride koosolekulle. Ja ajoimme Serengetin lävitse. Ja sõitsime läbi Serengetin. Ja oli sadekausi. Ja oli siis vihmainen periood. Ja tuli pimeä. Ja väga järsku tekkis pime. Ja keskellä Serengetiä niin mä näin ehkä 3 metriä auton eteen. Ja nähtävyys vihmas oli niin halb, että siis mä näkin umbes 3 metriä. Koska satoi niin rankasti, oli pimeä. Ja lisäksi oli pimeä. Ja silloin kun salama välähti, mä näin minne piti ohjata. Ja aeg-ajalt, kui välk kauguses lõi, siis ma nägin natuke rohkem ja nägin seda teed, kui sellist võib teeks nimetada. Ja lapset ei tiennyt tilanteesta mitään. Muidugi lapsed olid seal auto takaistmel ja ei tiennyt olukorrast midagi. Osa nukkui. Mõned magasid. Ja mä tunsin vain takapuolessa sen, että milloin ollaan tiellä. Et ma ainult tunnetasin auto pingil istudes oma tagumikku ja tundsin, et millal see rämpidel all oli teed ja millal kaldusin teest kõrval. Ja mä muistan vieläkin, että yhden kohdan kun auto, niin toinen puoli putosi tieltä pois. Ja mäletan lihtsalt ühte sellist kogemust, kui ma tunnetasin, et nyt auto teine pool kukkus teelt ära. Ja oli hyvin hidas kaasu ja hidas neliveto ja mä vaan yritin hitaasti kääntää sille tielle sitten. Ja panin väga väikse käigu sisse ja väga aeglaselt püüdsin hoida sinne puolelle, kus tean, et tee oli. Monta sataa metriä mentiin sillä tavalla, että päästäänkö tielle vai eikö. Ja mitusada meetrit niimoodi aeglaselt sõideti ja mõtlesin omaette, et kas nüüd saame teele tagasi või mitte. Ja sitten Afrikassa tiet muuttuu joeksi, koska sitä vettä oli niin paljon, että vesi oli niin kuin auton lattiassa. Ja aeg-ajalt oli nii, et kuna teedelt sõidetakse palju, siis see autod uuristavad selle madalamaks kui muu maa ja teed muutuvad vihmasel perioodil siis jõeks, sest see on madalam kui mujal. Ja vesi oli mõnikord auto põrandamine. Ja sillä oli pari kohtaa, missä oli kuivunut joen uoma, joka tulvi. Ja siis paaris kohas oli nii, et oli ka kuivanud või vana see jõe säng, mis siis muidu on kuiv, aga sel perioodil siis on nagu veega täis. Ja mä kävelin sinne joen keskelle katsomaan, että onko tässä kivi, että uskaltaako tästä ajaa. Ja siis ma läksin jätsin auto ja läksin jala sinne keset vett, et tunnetada, et kas seal on kivisid seal all, et me saame sealt üle sõita. Ja me päästiin sitten kuivalle maalle. Ja sieltä saimme siis edasi kuivan maa peale. Ja sitten siinä pimeässä mietittiin, että ei ehditä enää pois sieltä paikasta, että missä me yövytään, mitä tehdään. Ja pimeduses siis mõtlesime, et nüüd enam sinna oma sihtkohta ei jõua. Eriti kui juba pime, kas tasub üldse jätkata.
Ja sitten siinä pimeässä mä näin, kun valkoiset silmämunat vilkkuvat siellä tien varressa. Ja siis siellä pimeydessä keskellä näkee, kuidas siellä tee kõrval siis valged silmad paistavad. Ja mä pysäytin auton ja kysyin ihmisiltä, että tietä niin kuin sinne päätielle. Ja siis siellä oli keegi inimene ja küsisime tema käest siis se teed. Että kuidas jõuda selle peateelle, suuremalle teelle. Ja hän kieltäytyi vastaamasta. Hän sanoi, että tuolla on adventistien lähetysasema, että menkää sinne. Ta ei andnud seda nõu, vaid ütles pigem, et siin lähedal on adventistide missionikeskus, et minge hoopis sinna. Ja tietysti kun tiesin, että siellä ihmisiä myös johdatetaan harhaan, että heitä voi ryöstää, niin mietittiin, että luotetaanko ihmiseen vai ei. Ja siis meil tekkis selline valiku hetk, sellepärast me teadsime, et mõnikord valgenahalisi juhatatakse meelega valesse suunda, et neid röövida, ja meil oligi se valik, et kas nüüd usaldada seda inimest või mitte. Ja sitten löysimme tämän paikan kuitenkin. Aga otsustamisime siiski minna selle järgi sinna poole ja leidsime selle missionikeskuse üles. Ja sinne koululle oli tullut 2 päivää aikaisemmin roomalaiskatolinen matematiikan opettaja. Ja sinna kooli juurde oli siis tulnud 2 päevää varem üks katoliiklasest matemaatikaõpetaja. Ja nukuimme siellä perheenä siellä. Oliko se tyhjä? Olisiko tyhjä muuta? Ois ollut tyhjä. Aha, et siis ja se tähendab seda, et seal kohas ei oleks olnud muidu kedagi, see oleks olnud tühi. Aga 2 päevät enne oli keegi tulnud, se inimene tulnud sinne. Ja siellä me saimme öömaja. Ja muistan vieläkin, siellä oli semmoinen joustinpatja, jossa ei ollut mitään kankaita enää. Mä mäletan, ööpisimme sellise vana vedruvoodi peal, kus ei olnud mingit madratsi, ainult vedrut. Laitoimme siihen lakanan ja nukuimme siihen. Panimme linaa selle peale ja magasimme siellä. Mutta auto oli turvassa. Aga auto oli turvas. Ja aamulla sanoi nämä ihmiset. Ja hommikul need inimesed ütlesid, että siellä oli yksi auto, jossa oli turisteja. Et oli olnud üks auto, kus oli olnud turistid. Oli ammuttu. Nad olid maha lastud. Ja sitten oli ollut tämmöinen ryöstö yhteen toiseen lähetysasemaan. Ja yksi teine missionikeskus oli, siellä oli röövitty. Missä oli kuollut työntekijä. Ja siellä yksi inimene oli surnud. Ja mä ajattelin, että se oli Jumalan johdatusta. Mä kokesin, että se oli Jumalan juhtiminen. Ja olipa ihminen adventisti, katolinen, helluntalainen. Että oli se inimene siis adventisti või katoliiklainen või nelipyhiläinen. Kysymys on enemmän siitä, että me kuunnellaan Jumalan ääntä. Kysymys ja kõige olulisem se, että me kuulemme Jumalan ääntä. Ja se on se tärkeä. Se on se kõige olulisem asia. Joo, mennään eteenpäin. Lähme edasi. Ja no vähän huonosti näkyy. Pildid ei paista kahjuks siin valguses väga hästi. Pystyykö sitä saamaan tätä tarkemmaksi? Siinä on Valitettavasti. Nairobin keskustasta kuva ja Nairobin slummista. Siin on kontrast, ehk siis paremal on pilt suurlinnast Nairobis ja siis ka nendest slummidest samas linnas. Ja kun ajatellaan Afrikkaa, mikä on tämmöinen vastakohtien maa. Johannesburgis täpselt samamoodi läänelik suurlinn ja teisest küljest seal kõrval selline slummiküla. Ja tässä näkyy Johannesburgin slummit ja tuolla on takana se keskusta. Kas slummi on eesti keeles sõna? Akuliküla. Ja kun puhutaan näistä sanoin, että Afrikassa on 53 valtiota. Siellä on 53 riikki Afrikassa. Ja jokaisessa kuidas loetakse? Jokaisessa niin kun, valtiossa on 650 eri kieltä kansa. Ja nendes riikides on eri rahvuseid siellä sees. Ja kun ajatellaan näitä kieliryhmiä, niin seemiläisiin kieliin kuuluu amhara, joka on Etiopiassa. Semiitikeeltessä kuuluu siis amhara. Ja arabian eri murteet Pohjois-Afrikassa. Erinevat murteet Põhja-Afrikassa.
Sitten on nilottiset kielet, Siis on niloottikielet, joita ovat suuret paimentolaiskansat, dinkat, nuerit, maasai. ja need on siis need karjakasvattajarahvad ja siellä on siis dinkat, nuerit, maasait ja niin edasi. Ja mä luulen, että nämä ovat olleet niitä heimoja, joita Raamatussa mainitaan, että he olivat niin kuin, Salomon sotajoukoissa ja monien niin kuin kuninkaiden sotajoukoissa, aina kun puhuttiin näistä nuubialaisista. Ja mä itse arvan sitä, että kun Bibliassa räägitakse nubialastest, siis viidatakse just nendele hõimudele, kes siis muuhulgas Vanas Testamendis esinevad näiteks kuningas Saalomoni sõjaväelastena. Ja näin myös siksi, koska näillä kansoilla on niin kuin hyvin voimakas soturiperinne. Neil on väga pikk selline sõjalise ja sõduritraditsioon. Eri tavoin kuin muilla niin kuin Se heillä. on täiesti unikaalne, midagi erillistä, mitä teistel hõimudel ei ole. Ja nilottien kieliryhmä on täydellisesti erilainen kuin vanhakielet. Ja nilottide keele struktuur on täiesti teistsugune kui pantudel näiteks. Että kun bantukielissä on kaikki, niin kun, käytetään prefiksejä, eli kaikki niin kun asiat ilmaistaan sen sanan alussa. Et pantukeeltes on struktuur selline, et kõik need nii-öelda eesliited, millega siis see sõna muutub, need on sõna alguses. Niin nilottisissa kielissä ne on kaikki sanan lopussa. Ja nilottikeeltes on siis sõna lõpus. Sitten on nämä bantukielet. Siis pantukielet. Ja useat Afrikan historioitsijat sanovat, että bantuheimot ovat kotoisin Nigerin alueelta. Ja paljud Aafrika uurijad ütlevad, et need pantuhõimud on pärit siis Nigeri piirkonnast. Ja on tapahtunut sellainen kansallinen vaellus 1600-luvulla. Et 17. sajandil toimus siis selline rahvaste rändaminen. Ja nämä bantut ovat vaeltaneet Itä-Afrikan kautta Ja nad on siis rännanud Ida-Afrika kaudu eteläiseen Afrikkaan. Lõuna-Afrika poole. Ja kun puhutaan buurisodista 1800-luvulla, Ja kui 19. sajand räägitakse puurisõdadest, niin bantut eivät ole olleet Etelä-Afrikan alkuperäistä väestöä. siis pantud ei ole olnud Lõuna-Afrika põliselämä. Vaan sinne tuli valkoiset ensin sinne Etelä-Afrikkaan. Ehk siis Lõuna-Afrikasse tulid kõigepealt valgenahalised. Me puhutaan kohta, siellä oli muita kansoja, mutta ei bantuja. Siellä oli teisi rahvaid, teisi hõime, aga mitte bantusid. Ja yksi... Joo, bantut on näitä tämmöisiä mustaihoisia, hyvin usein tämmöisiä negroidisia piirteitä omaavia. Kui mõelda nagu rassi näojoontele, siis bantud on just need, keda me tavaliselt nimetame või arvame, et nemad on nagu põlisaafriklased. Et enamus nende piltide peal on just bantu näojoontele. Et niloodid on heledamad, pikemad, sellise haleda, võib-olla natuke egiptlase näo ja inimesed. Aga tänapäeval Kesk-Afrikas elab ja lõunas elab bantusid kõige rohkem. Ja nämä, kun löytyi timantteja ja kultaa, niin britit lähti työntämään hollantilaisia, ranskalaisia, näitä, jotka olivat muuttaneet Etelä-Afrikkaan pohjoiseen päin. Kui siis avastati, et Lõuna-Afrikast leidi nii kulda kui ka teemanteid, siis britid huvitusid sellest ja hakkasid siis nii-öelda sundima lõuna poole eemale neid, kes siis Lõuna-Afrikas enne olid, ehk siis hollandlased ja prantslased. Ja sitten sieltä pohjoisesta taas tuli nämä bantuheimot, muun muassa Zulut ja Xhosat. Aga samal ajal need rahvaste rändamise tagajärjel siis bantuhõimud rändasid ise lõuna poole samamoodi, siellä olid siis Zulud ja Xhosat. Ja sillä tavalla niin kun buurit joutui niin kuin kahden tulen väliin. Ja siinä tekkis se probleem, et buurid, kes olid siis enne Lõuna-Afrikas hollandlaste ja prantslaste järeltulijad, nemad olid siis nii-öelda brittide ja nende bantude vahel sõdisid.
Ja jos mietitään, keitä nämä buurit olivat, ja kes siis olid buurid, niin kun oli vastauskopuhdistus, kui oli see vastureformatsioon, ehk siis kui katoliiklased ründasid protestante, niin hallitus otti kaikki protestantit Saksasta, Hollannista, Ranskasta, ja nendes piirkondades, Italiasta, kus oli Espanjasta. katoliiklik võim, sealt aeti põgendusse kõik need, kes olid siis reformeeritud. Heidät laitettiin laivaan, Nad pandi laevadesse laitettiin vankisiirtolaan Etelä-Afrikkaan ja viidi koloniaalpiirkondadesse, vanglatesse või sellistesse nagu teatud laadi laagritesse. ja hallitus otti heidän omaisuuden. Ja valitsus haaras nende vara endale. Buorhan tarkoittaa talonpoikaa. Ja puer sõna tähendab siis põllumeest. Ja he olivat niitä ihmisiä, jotka sitten alkoivat viljelemään. He joutuivat rangaistussiirtolaisille. Ehk siis nad olid seal nii-öelda pakendatud, deporteeritud ja nad pidid alustama uut elu. Ja tämä on niin kuin buurien historia. Ja se on buuride ajalugu. Ja buurit elivät siellä 400 vuotta. Nad elasid ja olid elanud seal umbes 400 aastat. Ja sitten tuli venäläiset, jotka ANC kautta halusivat lakaista buurit mereen. Ja siis tulid venelased, kes soovisid ka buuridest lahti saada. Ja tästä jonkin verran muutama sana ennen, mutta sen verran kun sanon, että kun mun ystäviä oli Etelä-Afrikan armeijassa, Kui minu sõpru oli Lõuna-Aafrika sõjaväes, niin hän sanoi, että he ottivat Angolassa venäläisiä sotavankeja. ta rääkis, kuidas nad võtsid Angolast Vene sõjavange Ja niissä tankeissa oli punaiset tähdet. ja seal tankide peal oli siis punased tähed. Ja miettikääpä tämmöinen asia. Mõelge natukene. Tässä on Etelä-Afrikka, tuossa Namibia ja tässä on entinen Rhodesia. Siin on entinen Rhodesia, siinpool Lõuna-Aafrika, Namibia Ja Sambia on jossakin ja tässä. Sambia umbes seal. 1980-luvulla, 70-luvulla oli Venäjällä sota Angolasta ja Mosambikista. Nendel aasta 80-70-ndatel venelased tungisid üli ida poolt kui lääne poolt. Ja täällä venäläiset tukivat sissiliikkeitä. Ja nad toetasid partisane. Ja samanaikaisesti käytiin Afganistanin sotaa. Ja samalla ajal käis ka Afganistanin sõda. Ja Afganistanin sodallahan on historialliset juuret. Muistamme, kuinka 1800-luvulla se sama sota käytiin. Ja selle Afganistani sõja ajalugu on Ne syyt, historialliset syyt. Jos venäläiset olisivat valloittaneet Etelä-Afrikan, kui venelased või Venemaa oleks vallutanud Lõuna-Aafrika ja täällä olisi ollut sukellusvene tukikohta, ja siin oleks olnud näiteks nende allveelaevade baas. meillä Euroopassa ei olisi yhtään öljyä. Euroopas ei oleks üldse õli Eikä mitään muutakaan, koska kaikki kuljetukset menee tästä. ja mitte midagi muud, sest kõik transport läks tookord laevadega sealt. Ja silloinhan kaikki kuljetukset olisi pitänyt mennä Väli-Amerikan Panaman kanavan kautta. Ja laivad oleksid pidanud siis minema pigem Panama kanavi kautta läbi. Eli tämä oli takana kaikessa siinä siirtomaapolitiikassa 1980. Ja kõik see poliitiline või kõik need poliitilised põhjused olid selle kolonialisatsiooni poliitika taustal tol ajal. Ja kun Neuvostoliitto jäi kiinni Afganistaniin, Ja kui Nõukogude väed siis olid nii-öelda seotud siellä Afganistani sõjas, se joutui kutsumaan joukkonsa pois Mosambikista ja Angolasta. neil ei olnud võimalust enam pidada oma sõjavägesid Aafrikas. Ja
sitten sen jälkeen tuli Martti Ahtisaari ja Namibia sai rauhan. Ja just pärast seda Martti Ahtisaari sai nii-öelda võimaluse ja tuli siis sinna ja Namibia sai rahu. Mutta Martti Ahtisaari ei tehnyt rauhaa. Aga Martti Ahtisaari, kuigi ta sai palju kuulsust, siis tema ei olnud see, keda võib siis ainu inimesena siis tänada selle rahu eest. Vaan siellä syntyi sellainen poliittinen tilanne, joka mahdollisti sen rauhanprosessin. Vaid seal tekkis selline poliitiline olukord, mis võimaldas selle rahu tekkimisen. Ja tähän niin siirtomaapolitiikkaan tullaan. Mä oon tavannut Afrikassa ihmisiä. Mä olen kohtunut Afrikassa ihmisiä. Ja olen tavannut itä-saksalaisia ihmisiä. Kes on siis Itä-Saksamaa. Jotka kummatkin kertovat samaa tarinaa. Ja mõlemad ja räägivad siis ühte lugu. Että Neuvostoliitolla Itä-Saksassa oli tämmöisiä linnoja. Että Nõukogude vägeede või Nõukogudel oli Itä-Saksamaal need linnad. Ne oli või lossid. Terroristien koulutuskeskuksia. Ja need olid siis terroristide koolituskeskused. Ja itä-saksalaisten kertomus on se, että he pelkäsivät kulkea ulkona. Ja itä-saksalaiset rääkisid, että nad kartsid liikkuda väljas. Koska siellä oli ne afrikkalaiset koulutettavat sotilaat. Sest need afrikkalaiset, ketä siellä koolitettiin, liikkusid siellä. Ja mä tapasin yhden tämmöisen afrikkalaisen ihmisen, joka sanoi, että hän onneksi pääsi pois sieltä. Ja tema yksi afrikkalainen, kes oli siellä koolitettavana, ta ütles, että õnneks ta sai sieltä välja. Ja sanoi, että heille luvattiin koulutus ja kaikki asiat, että saat kaiken tämän, kun tulet tänne. Neille luvattiin haridust ja kaikkea head, kun nad tulid sinne. Ja he petty, he ei saanut yhtään mitään. Aga midagi nad ei saanut. Ja nämä on semmoisia historian asioita, joista vaietaan ja joista ei puhuta. Ja need on sellised ajaloo sündmused, millest väga ei räägita. Jos on sanonut myöhemmin. No niin, mennään eteenpäin. Sitten Afrikassa oli tämmöisiä sanheimoja. Sen lisäksi Afrikassa oli ja tänä päivällä on ka teatud sanrahvat võimutukset. Ja sanit on näitä, niin kuin puhutaan bushmanneista. Ja meie tunnemme sanrahva pigem siis bushmannide nime all. Ja he olivat tämmöisiä niin keräilijäkulttuurissa olevia. Nad olid ja tänä päeval ka kohati on veel korilased. Noin 160 senttiä pitkiä. Nad ei ole väga pikad, umbes 160 senttimetrit pikad. Tämä on niin männyn värisiä, tämmöisiä ruskeita. Ja väga heleda nahaga. Ja heidän kielensä on hyvin omalaatuinen. Ja nende keel on väga omapärainen. Esimerkiksi se kylä on Bushmanin kylä, johon minun isäni on haudattu. Ja näiteks see Bushmani kylä, kus minu isa on maetud seal Namibias. Minä en osaa sitä kieltä. Mä ei oska sitä kieltä. Mutta siinä on 4 tai 5 erityyppistä naksautusta. Siellä on 4 või 5 erityyppisesti on klõpsu. Ja se on niin kuin sanotaan nga, ma, nga. Se on nimenomaan imihäälikeisiä. Ja siellä on neid imihäälikkuid. Ja sitten Kongossa on nämä pygmit, nämä kääpiöt. Ja Kongossa on meil pygmirahvad, ehk siis need, mitä? Pygmeet. Pygmeet, joo. Ja sitten näistä niin kuin joo, mennään. Mutta niin kuin se, että joo, sen verran tuosta sanaa, ota vielä taaksepäin. Niin näistä bushmanneista sen verran, että Kavangolla, kun mä olin lapsi, Kui ma siellä Kavangoje ääres kasvasin niin lapsena, oli kielletty pantu, siis mustat ei saanut mennä naimisiin bushmanien kanssa. Oli yhteiskunnassa vai ketkä? Ei missään tapauksessa. Mutta mitä kuka sen kielsi? Sukuyhteisö, traditio ja sukuyhteisö. Ehk siis perekonnad ei lubanud eri kristidele abielluda omavahel ja need ja see muuhulgas
segaabielud saanud ja siis kandude